Klassikotervehdys kamera päälle ja puhetta pihalle ilman sen suurempia mietintöjä. Tänään ajattelin puhua lääkkeistä, koska se on käymässä silleen selväksi, että nyt niin kuin suurempi ja suurempi joukko ihmisiä käyttää lääkkeitä yksinkertaisesti päihteinä. Ja, niin, ja se mikä niissä on se, että niin kuin ne on halpoja. Niiden varanto on käytännössä rajaton, koska niitä tehdään synteettisesti ja lääketehtaat vaan niinku, siis niinku suoltaa niitä pihalle. Ja siis ne on vaan tehokkaita, niinku, siis etenkin siinä päivittämisessä. Eikä siis ne herättää semmoisia kysymyksiä, että jos sulla on niinku lääkkeitä, jotka ensinnäkin tehoaa tosi huonosti siihen ongelmaan, mitä varten ne on tehty. Esimerkiksi niinku, vaikka psyykelääkkeet. Joku menee tonne niinku lääkärille, on silleen, niinku, että mä oon hirveen yksinäinen ja mulla töissä menee niinku huonosti ja mua ahdistaa ja kaikkea muuta. Ja sit se lääkäri on silleen, niinku, että no tämähän kaikki johtuu vaan siis siitä, että sä oot hieman ujo ihminen ja sulla on semmonen tietynlainen sosiaalisen kommunikaatioiden puute. Joten ota kuule tästä näin niinku purkkipillereitä, niin sun ei ikinä tarvii kohdata tätä ongelmaa silleen, että sä pyytäisit niinku muita oikeasti eläviä ihmisiä niinku tähän apuun. Vaan tässä on sulle purkki, joka on silleen niinku helppo ja siisti keino niinku hoitaa tää ongelma pois näkyvistä. Okei? No, aluksi ihminen on tietenkin siis silleen niinku, että aivan vitun loistavaa, että niinku tämähän korjaa niinku tän niinku juttuja tälleen näin. Mut niinku se ei poista niitä ongelmia. Jos sä veät niitä mömmöjä, niin sä oot edelleen yhtä yksinäinen, sun työ on edelleen yhtä paskaa, sun tyttöystä on edelleen yhtä jättänyt sut ja muuta. Niin kuin, että se ei niin kuin auta siihen niihin ongelmiin niin kuin ollenkaan. Mutta se luo niin kuin toisen ongelman, addiktion. Koska niin kuin ennen kuin sä söit niitä lääkkeitä, niin sulla oli vaan ne semmoset niin kuin maalliset asiat, joita sä niin kuin mielit. Mutta nyt kun sä oot lääkkeissä, niin sä oot luultavasti niihin myös koukussa, joten sulla on addiktio siitä, että sä syöt lääkkeitä. Joten oikeastaan ne lääkkeet ei edes niinku parantanut sun tilannetta, ne vaan teki sut addiktoituneeksi niinku itseensä. Joten niinku, eihän siinä ole mitään järkeä. Eikä siis se koko systeemi pitäisi niinku uudelleen miettiä. Mä en missään mielessä sano, etteikö lääkkeitä tarvittaisi. Siis tietenkin tarvitaan lääkkeitä. Mutta se, että niitä niin kuin myönnetään semmoisena yleisratkaisuna niin kuin aivan kaikkeen, niin ei se vaan niin kuin pidemmällä kaavalla, niin ei se voi toimia. Ja niin kuin, jos oikeasti ollaan mennyt tällä hetkellä tilastoissa silleen, että et siis niin kuin vahvat kipu- ja särkylääkkeet, niin yksinkertaisesti myrkytystilastoissa menee niin kuin heroiinin, amfetamiinin ja kokaiinin ohi. Yhteensä, niin silloin niin kuin oikeasti siis se niin kuin skoopi pitäisi suunnata silleen, että, niin kuin, että meillä on niin kuin laillisesti valvottu järjestelmä, jolle on annettu mahdollisuus toimia tässä yhteiskunnassa. Ja sen ei pitäisi tuottaa tällaisia niin kuin sivuvaikutuksia. Niin kuin, okei, tietenkin lääkkeellä on sivuvaikutuksia niin kuin yksilön kannalta, mutta niin kuin yhteiskunnassa sen ei pitäisi tuottaa tämmöisiä sivuvaikutuksia. Koska ne määrät lääkkeitä, mitä määrätään, on niin kuin ihan niin kuin käsittämättömiä. Mulla oikeasti tuli semmoinen, että mä ajoin jotenkin kolarin pyörällä ja mun selkä meni silleen hieman niin kuin natskahti siitä. Ja mä olin pakko mennä lääkäriin, että nyt tarvii niin kuin mömmöjä, että tää homma ei toimi. Ja silleen, se antoi mulle siitä niinku tiskillä silleen 3 niinku 800 puranaa, ja sit mä olin silleen niinku, että okei, joo, kiitti, tää riitti, ja sit se oli silleen niinku, että ei, eikä mitään, että tästä nyt niinku resepti päähän, ja se kirjoitti mulle Norflexejä, jotka on semmosia, miten se nyt sanois, niinku erittäin voimakkaita niinku kipulääkkeitä. Siis ihan 3 varustetta ja tälleen näin. Ja se mikä oli niinku oikeesti se jutun juoni tässä näin, oli se, että siis se, mä tiesin itse, että tää vamma tulee niinku kestämään semmosen niinku just jo niinku 2-3 päivää, koska ihminen on semmonen, että se tietää, että niinku, you know, että jos jotain tapahtuu, että kuinka kauan se suurin piirtein kestää parantua tälleen näin.
Ja mulla kesti se pari kolme päivää parantua siinä. Joten mä niin kuin olin oikeassa, että sen paljon pahempaa mä en tarvinnut kuin ne purannut. Mutta nyt mulla oli resepti 100 kappaleelle Norflexeja. Siis 100 kappaletta. Niin kuin, eihän siinä ole enää mitään järkeä. Siis se niin kuin, jos mä oon loukannut itteeni silleen, että mä tiedän, että mä selviän sitten 2-3 päivässä. Ei ole mitään chanssiäkään, että mä käyttäisin 100 kappaletta Norflexeja. Okei, no siis silloin mä en itse asiassa syönyt niin kuin ollenkaan, mä en edes hakenut niitä, koska mä en halua kolmiolääkkeet pyörimään tähän kämppään. Ja sit sen jälkeen niin kuin, se olikin hyvä, niin kuin, että mulla oli se resepti, koska niin kuin pari kuukautta sen jälkeen yksi mun kaveri niin kuin loukkasi selkänsä niin, kuin niin pahasti, että se ei edes päässyt lääkäriin. Niin silloin mä hain sen Norflexi-paketin ja sitten annoin sen sille. Niin kuin, ja ne oli niin kuin